Hyvää päivää. Mikäs muukkaan? Kuin yhtye Uriah Heep. Ja nyt on kuuntelussa ollut tänä aamuna albumi vuodelta 1980. Conquest. Ja tästä on pitänyt aika jo pitänyt tehdä esitelmä, koska tätä pidetään yhtyeen huonoimpana levyynä monen mielestä. Mutta meikäläinen on taas eri mieltä. Helekuti hyvä lätty. Että yhtye oli tehnyt kovia levyjä tätä ennen ja laulajatkin oli vaihtunut kahteen otteeseen. David Byron, John Lawton. Ja tässä on puikoissa ensimmäistä kertaa ja ainut levy laulajalta John Sloman. Ja minun mielestä John Sloman teki helkutin hyvää työtä. Että kuka tuommoisten laulujen jälkeen pystyy hirveänä enää parantamaan. Yhtye koki muutenkin muutoksia näin poispäin. Ja koko maailma oli musiikillisesti muuttumassa. Oli diskoa, poppia, punk-aalto oli aluillaan ja näin poispäin. Että kyllähän se maailman tuulet vaikutti myös tähän yhtyeeseen, että Hammond-voittoinen murina, stemma, laulanta, viiksinen, niin se ei ollut in. Mutta siihen nähen, tämä on hirmu hyvä levy, että ei pidä arvostella, että huonoin levy, koska maailma oli muuttumassa ja musiikki sen mukana ja ihmiset. Että erittäin hyvä levy, Conquest 1980 ja erittäin hienot kannet. Ja tosiaan laulaja John Sloman teki helikutin hyvää työtä tällä. Mick Box kitarassa tietenkin. Ken Hensley koskettimissa. Tällä levyllä Hammondit ei hirveänä muris. Ei muris. Ja niin kuin sanoin, niin ajan henki oli muuttunut vähän. Bassossa Trevor Polder. Ja nyt pitää erikseen mainita, että tässä on helikutin kova rumpali. Helikutin kova rumpali. AC/DC yhtyeestä tuttu kaljupää Chris Slade. Chris Slade oli se pentuna kova rumpali, kun The Razor's Edge-levy ilmestyi ja siellä kaljupää paukuttaa. Ja The Razor's Edge oli ehkä minun ensimmäinen vinyyli. Tai sitten se oli Alice Cooper Brass. Mutta ei siitä sen enempää. Chris Slade rummuissa. Kaljupää. Niin kuin meikäläinenkin. Ja kappaleet on helekutin kovaa kamaa. Että kappaleet ei ole semmosia rouheita. Että tämä on pikkusen tuotettu minusta liian pehmes. Ja pikkusen on semmoinen poppivoittoinen soundi. Mutta hyviä kappaleita. Kyllä tässä on tunnistettavissa yhtye Uriah Heep. Avaus kappale No Return. Tykkään helekutin paljon. Hyvin lähtee liikkeelle sieltä kappale. Pianot rupeaa pikkuhiljaa tulemaan esiin ja sitten lähdetään vähän menevämpään meininkiin. Ja siellä tuttua Uriah Heep stemmalaulantaa. No Return. Hieno kappale. Imagination. Aivan mahtava kappale. Aivan mahtava kappale. Minä tykkään John Slomanin laulutyylistä. Se poikkeaa huomattavasti näistä aiemmista lauleista. Ja myös seuraavistakin. Että oma tyyli. Ja tässä kappaleessa Imagination helekutin hyvin laulaa. Ja tässä on helekutin hieno kertosäe. Täskähän ihan vetästä laulanta tähän. Todella hieno kertosäe. Imagination. Leave me here, leave me there, everywhere if you really dare. Aivan mahtava kappale. Hieno kertosäe. Jep. Sitten Feelings. Feelings. Hieno kappale, hieno kertosäe. Fools. Mahtipontinen power ballaadi. Helikutin hyvä kertosäe. Aivan mahtava kappale. Carry On. Rokkaava kappale. Won't have to wait too long. Ehkä levyn heikoin kappale. Sitten on hieno slovaari taas.
Out on the Street. Hieno kappale. Ja viimeisenä levyn ehkä paras hieno power ballani It Ain't Easy. John Sloman vetää todella hienosti laulannat. Aivan mahtava kappale. Ja tässä on tuttua Uriah Heep laulanta ja melodiaa ja näin poispäin. Minä tykkään tuosta kappaleesta. Minä rakastan. Se on yhtyeen parhaimpia kappaleita. Aivan mahtava kappale. Ja lapsena ostin tämän, no CD-nä ostin silloin tämän. Ja tätä on tullut kuunneltua helikotin paljon, niin tuli silloin lapsenakin kuunneltua. Aivan mahtava kappale. Conquest 1980. Tämä on aivan mahtava kappale, kun mahtava levy. Ja mahtavia kappaleita. Jep. Tosiaan pidetään huonoimpana levynä, mutta minä sanon, että tämä on hyvä levy. Että ihmiset on tottunut, tai oli tottuneet kuuntelemaan Hammond Boytosta rockia, ja tässä se ei ollut enää sitä. Ja yhtye oli aika lailla hajoamaisillaan. Ja jonkunlainen breikihän tässä tulikin tämän levyn julkaisun jälkeen. Ken Hensley lähti bändistä ja näin poispäin. Jep. Conquest 1980. Ottakaa kuuntelu. Moro.